Ja täällä on selvästi nuorempaa väkeä, koska fiksummat ja vanhemmat, niin kuin Samme ja Emma eturivissä, niin todistavat tätä. Näin kuuluu käyttäytyä. Ja se on hienoa, että joku kertoo, mitä me soitaan. Kiitoksia. Paranoi tulee heti perään appendiksia sitten tietysti. Keksikään jotain saatana omalaatuisempaa. Nyt ota. Mä soitan tämän biisin, kun Trive tää kertoo siitä, kun mä ajelen mun autolla helvetin lujaa tuolla kaduilla. Don't mean tonight. Don't dance around.